Siinä oli hienoa, hienoa kotimaista kiekkohistoriaa, jossa Heksi Riihiranta, sinulla on ollut myös merkittävä ja arvokas osa. Olet ollut voittamassa kaikkiaan 5 IFK:n 7 mestaruudesta, niin minkälaisten asioiden varaan tuo kivijalka ja se dynastia on rakentunut vuosien 69-83 mestaruuksien aikana? No tietysti pelaajamateriaali oli pysy aika paljon samana, että oli todella hyvä perusjoukkue ja sitten meidän yhteyshenki varmasti kasvoi Carl Brurin kautta. Ymmärrettiin harjoitella kovaa, itse asiassa harjoiteltiin kovempaa kuin pelattiin. Ja sitten se yhteishenki ja asenne peliin, se oli kaikki tärkein. Mitä mieltä olet? Näkyykö tuolla Carl Brewerin perintö edelleen IFK:ssa? No ajoittain näki enemmän. Voisi olla vielä taklauksia asennetta, mutta kyllä pikkuhiljaa IFK on nousemassa. Ajat tietysti muuttuvat, mutta tuo dynastian käsite, se ei ole palannut Nordenskiöldin kadulle. Niin minkä takia, mitä luulet, että siellä on taustalla? No sanotaan, että joukkueet vaihtuu aika paljon, että aika paljon on pienestä asioista kysymys. On paljon loukkaantumisia joukkueilla ja kärkipelaajat, jos joukkuu niin, ja loukkaantuu, niin se on, voi olla isokin menetys joukkueilla, mutta tämä on erittäin kova kilpailutilanne tänä päivänä, että aika paljon pelaajia menee ja tulee, niin se on vaikea saada sitä yhteishenkeä ja muuta. Sinä olet tehnyt myös suomalaista urheiluhistoriaa siinä mielessä, että olet ollut ensimmäinen pelaaja Pohjois-Amerikassa, niin mitä luulet, arvostetaanko suomalaisia edelleen samanlaisista ominaisuuksista ja arvoista? No jaa, mä luulen vähän, että me oltiin aika nimettömiä Vellun kanssa silloin, kun oltiin siellä ja muuta, että ehkä Winnipegissä joku meidän tunsi, mutta kyllähän nämä on tämmöisiä maailman urheiluita, nämä on meidän nykypäivä ja media on ihan eri ja julkisuus ja kaikki muu ja niin on niin erilaista, mutta kyllähän meidät joku siellä Winnipegissä tunsikin. Että. Ja varmasti muistetaan edelleen ainakin tietyissä piireissä. No varmasti muistetaan kyllä. Hienoa. Tänään on käsillä upea juhlailta. Kiitos haastattelusta Heksi oikein paljon. Kiitoksia ja hyvää itsenäisyyspäivää kaikille. Tänään pelataan paitsi pisteistä, mutta sen lisäksi tuolla kaukalossa on läsnä valtava määrä suomalaista kiekkohistoriaa ja perinteitä.